Morjesta, meikäläisen nimi on Toni ja tervetuloa jälleen kerran videolle. Tänään meillä onkin semmoinen video sitten, että en osa porukasta nähnyt mun yhden kerran striimissä pelaavan tätä peliä ja no, mä myönnän. Mä oon pelannut tässä pitkin joulun aikaa ja tää on ihan vito hyvä peli. En tiedä miksi, mutta lähdetään katsomaan minkämoista mahdollista peliä saadaan aikaiseksi. Joo, tosiaan mä oon huvittanut se, että siis mä oon aina pitänyt tätä peliä saadaan paskana ja aina vähän saa vittu Fortnite, vähän huono peli. Niin, todellisuus on se, että mä oon pelannut tätä nyt tässä aika paljon ja tai omasta mielestäni aika paljon. No tää on toinen tunnus itse asiassa, millä mä pelaan. Tää lähti kaikki siitä, että mä ostin tytöille Nintendo Switchin ja sitten siihen se sitten niinku tarjosi koko aika se Windows, kun toi Nintendo oma kauppa, että hei, testaa. Ja sitten mä ajattelin, no joo, ladataan ja mä testasin sillä ja pelasin ja se on aivan loistava. Niin, se on aivan mieletön. Mäkin on oppinut tästä tanssiliikkeet ja kaikki muut, niin ai. Mulla on tommonen yksi tehtävä tuolla, Search Weapon Case. Mä en tiedä mikä se on. Mikä on Weapon Case? Mä en oo sitä Weapon Casea vielä niinku hahmottanut. Mitä helvetti on Weapon Case? No niin, sitten. Joo, mulla ei mitään hajo minne mä meen. Mä meen tuonne. Tuon mä tiedän. Tuolla mä oon ollut ennemminkin. Mut mitään muuta tietoa ei oo, mutta kuin se, että tuolla on tommonen rakennus ja sitten tuolla on bossi, joku bossi. Mä oon käynyt tuon bossin tappamassa. Ei mitään hajua, mitä mä olen tekemässä. Tämän kun sais menemään nopeempaa ja lujempaa tämän pudotuksen, niin se olisi kyllä kun osais. Täällä joku muukin vissiin pudottautuu tänne samahan kiukaaseen. Okei, missä se on? Ha! Miltä tuntuu olla vielä paskempi kuin minä? Ai vittu. Tai nyt siitä se toinenkin ase, että ei jätetä kellekään aseita. Ei saatana, ei tuo ollutkaan shieldi, vaan tuo oli toi helvetin, millä saa shieldi pois homma. Täällä on jossain muuten itse asiassa laatikko. Oishan tos ovikin. Menee vähän nopeampaa. Nyt on legendary. Ei kun. Onks toi epikki? Mistä se tulee? Missä helvetissä tämä on tää yksi boksi? Se on varmaan täällä. Yes sir. Iso sieltipottu. Tietysti mä voin kyllä jättää jotain näistä aseistakin helvetti pois. Näitä on aika paljon. Oi, kasteli. Oho! Oliko täällä muita? Ei vissi.
shotgun. Ammuksia tässä tarvittis aika paljon ja sitten noita shieldia tarvittis aika paljon. Onks tässä portaiden alla? Haha, tuolla. Mitäs sieltä tulee? Shotgun. Mä en osu haulikolla varmaan mihinkään, niin mulla on varmaan turha semmoista yrittää edes kerätä. Jossain ammuskellaan. Mutta missä? Ei ilman minua. Mitä helvettiä? Cannot sprint. Mistä tää musiikki tulee? Ihan mielenkiinnosta kokeilen, mihinkä toi vie, mut tämä. Koska en tiedä. Oh shit. Jotain mopon ääntä jostain. Hän helvetti sinne putoo. Kuka ajeli mopolla? Nyt ei oo hyvä homma. Ai vittu. Hack chesti. Voi vittu, nyt mulla on tosi huonosti energiaa. Mulla on tosi huonosti ja kyllä energiaa tosta, ja tuollakaan ei ollut tuolla... Peter Griffinillä ei ollut yhtään mitään niinku matkassa. Mun täytyy odottaa toi melkein tosta. Ui vittu, mä menen muuten alueelta helvetin lujaa pihalle päin. Ui vittu. Nyt ei ollut hyvä homma. Olisin mä ehkä... No, niin no vittu, olisihan mä nyt saanut sen boksiin sieltä aukastua. Eihän toi alue nyt tullutkaan tuolta itse asiassa edes lujaa. Eikö tää nyt helvetti kömmi tosta ylös? Ei! Oi vittu, niinku tilauksesta, hei! Ihan helvetin mahtavaa. Tässä olisi tietysti ollut bandakejakin. Olisi voinut käyttää bandaket ensiksi. Ai vittu. Aina vaan paranee. Sieltä vähän sieldejä. Tuota löytyy pikkusieldi. Voisin itse asiassa heittää tuon helvettiin ja ottaa vaikka tuon pikkusieldin. Sitten pikkusieldistäkin nyt on jotain. Jotain hyötyä kuitenkin. Täällä on itse asiassa joku käynyt. Mä niinku ajattelin, että mä haluan pelata tätä niin, että mä saan sen Peter Griffinin hahmon. Se oli niinku mun semmonen systeemi. Aluksi mä ajattelin, että mä ostan sen Turtlesin, mutta mä odotin sen kanssa liian myöhälle sen Turtlesin kanssa, ja sit mä en sitä koskaan saanut, katokaa.
Oliko toi oikeasti tekoäly, ketä mä ammuin? Taisi olla. Vittu. Ei vittu, kyllä siellä on joku. Oi vittu, se joutuu tappelemaan vielä tuon. Saakeli. Tässä mennään olla vähän nyt paikkaa. Äissäs. Ui jumalauta. Se osuu aika hyvin. Mä olen ehkä hieman huonossa paikassa tässä nyt. Ehkä mä lähden tosta kohtaa menemään, koska tota niin, mä en nyt ehkä pärjää sille. Ui, sieltä joku eväät levisi tonne. Okei, täällä on siis rähinää täällä kylällä. Vittu, meni niin likat. Tuolta ei pääse minnekään. Mä en ole varma niinku... Paljonko mun pitäis vielä mennä tänne päin, että mä oon siinä alueella? Aika paljon. Mä haluan ottaa tässä nyt hieman chilliä. Chilliä! Siksi aikaa, että mä näen, miten tää alue tasottuu. No, level up. Level up, level up. Se oli se Peter Griffin oli mulla se tarkoitus ja... Ja se vaati ilmeisesti 70 leveliä. Joten tota niin... Siihen on jonkin verran grindaamista. Voiskaan tuolla junas olla mahdollisesti se mun avaama lootiboksi vielä auki. Ei. Ei pääse mihinkään suuntaan, saatana. Mä kierrän täältä enemmän. Koska mä epäilen täältä päin ei kukaan ainakaan ole tulossa. Tuolla vuorolla tietysti saattaa olla väkeä. Required access card. Okei. Okay. Ja se access card on niillä tekoälyillä tai niillä, jos ei niitä ole käyty jo suolaamassa jossain. Otetaan pandake. Pandakesta nyt on niin saada jotain hiiliä. Okei. Okay.
Mulla on siinä mielessä mulla on ihan suojainen paikka, että... Et siinä mielessä ihan hyvä. Okei. Seuraavaan onkin sit matkaa vittu. Se on muuta kaukana. Mä en tiedä pitäisikö mun lähteä sinne ja mä jännittää vähän nyt mennä noin pitkälle. Sitten taas sekin, että toi alue rupeaa tulemaan aika nopeasti nyt, niin voi tulee vähän siinäkin semmonen sit kiirus. What the fuck is this? En mä halua testata mitään. Mä oon oikeasti 7 parhaan joukossa. Nyt ei testailla mitään uusia asioita, mitä löytyy. Juu, sehän tulee ihan vitun vauhdilla. En olisi ikinä päässyt juosta niinku menemään, kun se on vähän nytkin semmonen, että saapa nähdä riittääkö. No, justi juoksemalla pääsee perille. Okei. Okay. Joku sai haulikosta. Okei, Tyrannosaurus Rex putos siihen. Tuolla menee joku. Hyvä. Vittu. Nyt juokse. Vittu kolmanneksi, saakeli! Siis mä ampuin sen lippaan tyhjäksi, voi helvetti, jos tänne vaihtaa asetta. Come on, sille ei jäänyt kyllä helaa niinku yhtään. Ai helvetti, olipa jännä matsi, voi vittu. Ah, no matsi loppui näin sitten nopeasti. Voi saakeli, siis sille ei jäänyt helaa niinku yhtään. Mä sain ammuttaa sitä suojat ja kaikki on paskaksi, voi perse. Mut joo, tää oli hauska matse. 7 tähtä lisää, saadaan nostettua Battle Passista jotain uutta kivaa auki. Legendary. Okei. Okay. Katsotaanpas mitä Battle Passista saadaan auki. Paljonko mulla on 7 tähtä? Katokaa. Oi vitsi, tämmönen hieno penkki. Pinkki kleimataan tosta. Joo, ja totta kai equip. Kyllä. Justiin sai edellissivulta, kun sai mustan pallon, niin nyt sai pinkin pallon. Ai että. Ihan huippu. Mutta nyt, meikäläni kiittää kuittaa. Ainakin mä itekseni pelaan tätä sinne asti, jotta mä saan... saan tosiaan... Peter Griffinin, joka on... Sitten tuolla Ritz level 70. Niin. En tiedä, saattaa olla, että pelaan tätä videoillakin lisää. Tää on huippu. Mut nyt, kiitoksia kaikille ja moi moi!